Missä on onnistuttu? No kyllä, meidän täytyy olla Suomessa ihan älyttömän ylpeitä siitä, että suomalainen viranomaiskenttä, SPR, meidän vapaaehtoiskenttä, teki aivan huikean suorituksen. Saadessaan tämän, sanoit vyöry, tämän ihmisten 32 000 ihmistä äärimmäisen tehokkaasti majoitettua ja luokittua ja rekisteröityä ja tähän prosessiin sisälle. Se oli aivan huikea suoritus suomalaisilta. Koko suomalaiselta yhteiskunnalta. Me ollaan kuulkaa se ainoa Euroopan maa, joka on näin pystynyt tekemään. Me ollaan ainoa maa, jossa jokainen turvapaikanhakija on rekisteröity. Mistä sinä ajattelet, että se voima tähän liikkeeseen syntyy? Kyllä minulla on sellainen ymmärrys, että silloin kun Suomessa nähdään, että on joku ihan oikeasti iso haaste ja tarvitaan nopeata toimintaa, niin semmoisessa tilanteessa tulee ne suomalaisuuden ja myöskin suomalaisten viranomaisten ihan huikea kyky toimia 24/7. Sitten kun sitä ruvetaan yhdessä johtamaan ja yhdessä nähdään se tilannekuva, niin ja meillä tunnetaan toisemme. Me osataan niin kuin toimia, kun me tunnetaan toisemme ja tehdään töitä. Sieltä se ehkä tulee. Nyt sä kysyit eli tätä, että mikä oli se toinen puoli. Niin, mitkä oli niitä suurimpia vastoinkäymisiä ja haasteita tässä työssä? No kyllä se. Valitettavasti täytyy todeta, että se suurin vastoinkäyminen ja haaste on ollut suomalaisen yhteiskunnan ilmapiirin äärimmäisyyksiin muuttuminen. Se ilmapiiri, jossa meillä oli vihapuhetta laidasta laitaan ja vihatekoja ja se ilmapiirin niin kuin radikalisoituminen tavallaan semmoiseen niin kuin yhtäkkiä oli kuin karhu olisi herännyt ja ruvettiin puhumaan, käyttäytymään niin kuin suomalaisessa yhteiskunnassa ja suomalaisuuteen ei kuulu. Se oli kaikkein hankalinta. Onko se tuntunut henkilökohtaisesti raskaalta? Totta kai se on tuntunut raskaalta. Se, että yhtäkkiä me kaikki saimme kokea semmoisen törkyryöpyn silmillemme ja sen niin kuin käsitteleminen ja ymmärtäminen. Et nyt vaan täytyy pitää pää kylmänä ja toimia niin kuin kokea, että on oikein toimia, niin sen kanssa pystyy elämään. Mutta se yllätti kyllä meidät kaikki. Aika useinhan se keskustelu jotenkin lähti liikkeelle siitä, että kun on olemassa sitoumuksia ja sääntöjä ja erilaisia lakeja, joihin me olemme sitoutuneet kansainvälisesti, että me ei pystytä niitä toteuttamaan. Mikä sun näkökulma on siinä, että pystytäänkö ne toteuttamaan? Onko ne sitoumukset sellaisia, että ne vievät meidät perikatoa tässä taloustilanteessa? Joo, ne keskustelut, rajat kiinni ja ei ketään Suomeen. Ja kaikki, jotka Suomeen tulee äkkiä käsittelyyn ja äkkiä pihalle. Ja tavallaan sen tyyppiset, hän herätti meissä sen keskustelun, että selvitäänkö, voiko suomalainen yhteiskunta pystyykö tämä yhteiskunta kantamaan 32 000 ihmistä? Ajatelkaa nyt 5 miljoonainen kansa, hyvinvointiyhteiskunta. Et kyllä me aika nopeasti onneksi se tilanne kääntyi siihen, että ei suomalainen yhteiskunta tähän kaadu, jos me pystymme tämän asian hoitamaan. Monta kertaa kysyttiin, että mikä on meidän kantokyky. Ja mä kerran erehdyin sanomaan, että Suomessa on peltoja ja metsiä ja järviä aivan pilvin pimein. Niin siitäkö se alkoi ryöppy? Se on vaarallinen asia. Mutta että kyllä se keskustelu oikeastaan aika nopeasti tuli onneksi siihen tilanteeseen, että kyllä me Suomessa pystymme tämän hoitamaan myöskin taloudellisesti ja pystymme hanskaamaan. Enemmän on kyse siitä, että haluammeko ja onko meidän ilmapiiri sellainen, että me haluamme niin kuin viedä oikeaan suuntaan. Kysyisin vielä sitä, että usein väitetään tai monet ajattelevat niin, että viranomaiset ja poliitikot ovat sinisilmäisiä tämän pakolaisvyöryn edessä. Miten sanoisit siihen, mitkä ovat suurimmat uhat, joita tämän vyöryn mukana tulee, ja miten näitä uhkia torjutaan? Ja toisaalta, mitkä ovat ne suurimmat mahdollisuudet, joita tämä pakolaisten tulo Suomeen antaa? Meidän turvallisuusviranomaiset on sanonut monen kertaan, että kun 32 000 ihmistä tulee, niin sinne joukkoon mahtuu aina noin 5% niitä, jotka haluaa käyttää sitä tilannetta hyväkseen, ja sinne joukkoon mahtuu aina rikollisia. Ja tämä on asia, joka me on haluttu tuoda hyvin avoimesti pöytään, koska me olemme, kuten sanoin, Suomi on kuulkaa aivan oikein maa, kun me tiedämme ne rekisteröinnit ja olemme nähneet, ketä siellä on. Me olemme löytäneet myöskin sieltä niitä rikollisia ja niitä toimijoita. Se on se yksi uhka ollut siinä, että meidän on täytynyt pystyä niin kuin hanskaamaan tavallaan siellä sisällä olevat myöskin nämä kysymykset. Ja me koemme, että se on sekin on nyt hallinnassa, että se ei ole niin iso uhka, että mitä me selviäisi. Päivi, vielä viimeinen kysymys. Helsingin Sanomissa ihan tässä lähipäivänä oli iso juttu siitä, mitä tapahtui silloin, kun rupesi vyöry tulemaan liikkeelle. Ja se haastattelujuttu sinusta
loppui sellaiseen radikaaliin ajatukseen, että itse asiassa ajattelet, että meidän kannattaisi ruveta yhdistämään perheitä niille, jotka tänne saa turvapaikan. Mihin sinä tämän ajatuksen perustat? Oikeastaan perustan sen siihen peruskysymykseen, että kun me tarvitsisimme suomalaiseen yhteiskuntaan uutta voimaa, me tarvittaisiin tänne uusia ihmisiä kasvattamaan suomalaisen yhteiskunnan elinvoimaa. Ja kun meillä on täällä nyt henkilöitä, jotka tulee saamaan oleskeluluvan, niin ihan jo pelkästään siitä, sillä perusteella, että perhe on se ydin, jonka ympärillä ihminen kotoutuu kaikkein parhaiten. Ja jos me saisimme tänne tämän tilanteen turvallisemmaksi, niin se olisi myöskin, kuulkaa, ihan turvallisuusviranomaisten näkökulmasta huomattavasti turvallisempi tilanne, kun tällä ihmisellä, nuorella miehellä tai naisella olisi perhe ympärillä, ja jonka kautta pystyisi kotoutumaan ja sitä kautta tulemaan paremmin osaksi tätä yhteiskuntaa ja tuomaan sitä elinvoimaa. Eli ihan semmoinen perusinhimillisyys, että ihminen tekee oman perheensä eteen töitä ja haluaa, että se on turvassa. Kyllä se siitä lähtee. Mm.